Moikka, mä oon Ella. Moi, mä oon Milla. Tää olis meidän vuoden ensimmäinen video. Ja tarkoituksena vähän kurkistaa viime vuoteen, mitä meillä jäi mieleen siitä. Ja sitten avata tätä vuotta 2023, mitä tulossa, mitä tässä on ehkä jo tapahtunut. Ja vähän niin kuin yleisestikin tätä musamaailmaa, että tässä on ollut alkuvuodesta jo isoja juttuja. Mitä musiikkimaailmassa tapahtuu? Kyllä. Mitä sulle, Milla, on jäänyt vuodesta 2022 mieleen? No ainakin se on jäänyt mieleen, että ollaan vihdoin päästy vähän enemmän keikoille ja ollaan saatu olla siellä ilman maskeja. Kyllä, ehdottomasti. Siis jotenkin tuntuu tässä kohtaa hullulta ajatella, että me oltiin keikoilla maskit päässä. Niin. Et nyt taas niinku huomaa, että ja onneksi, että ollaan palattu siihen normaaliin jo aika pitkälti. Niinpä. Mutta joo, onko sulla jotain tiettyjä keikkoja? Kyllä ainakin päällimmäisenä jäi mieleen toi Iiran ja Kallen Black Box-keikka tuolla Helsingin jäähallissa. Se niin moneen kertaan siirrettiin ja sitten loppujen lopuksi kyllä vähän jo pelottiin, että toteutuuko se sitten ollenkaan. Kyllä, mutta toteutui ja oli aivan ihana keikka. Sitä jotenkin jo oltiin niin paljon odotettu. Ihan tavallaan odotukset oli tuolla, mutta kyllä se mun mielestä se toteutus tai se, että mitä se sitten oli, niin vielä niinpä kuitenkin pystyi ylittämään ne odotukset. Se fiilis ja energia siellä, niin huhhuh. Niinpä. Joo, mulla kans toi. Ja sen lisäksi mulla nyt tuli ekana mieleen toi Tuiskun stadion ehkä juontuu tosta Iidasta ja Kallesta, koska nekin siellä oli lämpäämässä. Mutta et olihan se niinku Tuiskun osuus se, että millikälainen show se nimenomaan oli, niin mieletön. Ja stadionista kun puhutaan, niin pitäähän se mainita tietysti toi Ed Sheeranin keikka Helsingin Olympiastadionilla. Oli kans aivan ikimuistoinen kokemus. Yleensä kun tulee vaan käytyy näiden niin kuin suomalaisten artistien keikalla, niin oli hienoa nähdä tuommoista maailmanluokan meininkiä. Jep. Ja pitää varmaan mainita myös toi Sunrise Avenuen stadion keikka, missä me oltiin yhdessä. Jotenkin paljon ollaan, tai ainakin niin kuin tänä vuonna, viime vuonna, vuonna 2022, paljon jo niin kuin kävi keikoilla. Mutta sitten jotenkin nämä on ne, mitkä sieltä ekana nousee mieleen. Ne isoimmat. Niin, en mä tiedä tai miksi. Niin kuin koko luokaltaan isoimmat. Niin, nimenomaan. En mä tiedä miksi, koska sitten oli paljon, nyt kun rupeaa tarkemmin miettimään, niin paljon ihania pienempiä. Että on ollut Iltan pientä, on ollut Neilin pientä keikkaa. No, sitten oli toi Lahti Unitedin joulupäivä ja niin kuin ollut tällaisia kyllä, mutta niinpä. Isommat pompsahtaa. Vaikka yleensä puhutaan sitä, että tykätään enemmän noista intiimeimmistä niin pienistä keikoista. Mutta tänäkin viikonloppuna niin siitä puhuttu. Sitten toinen, mikä ehdottomasti viime vuodesta on jäänyt mieleen ja pitää nostaa, niin on toi meidän hashtag fanittain-sarjan, haastissarjan aloittaminen. Se, että kun sitä oltiin suunniteltu, oltiin aloittamassa, lykättiin, sitten taas suunniteltiin ja vihdoin päästiin se sitten niinku oikeasti aloittaa. Ja et kuitenkin niinku hyvin se lähti sitten. Niinpä. Et vaikka vähän epäilytti. Totta kai niinku silleen tiettäks jännitti ja mietitytti, että voiko tästä tulla kuitenkaan mitään, saadaanko me niitä artisteja ja muuta. Niin se, että kuinka noista artisteista moni lähti tosi mielellään mukaan ja ehkä siinä sitten enemmän niin kuin omat tällaiset aikatauluhaasteet ja sairastelut niin ja mitä tuossa on ollut. Niin. Ja mäkin kun asutaan eri paikkakunnilla, niin se on aina vähän semmoista
säätämistä, että saadaan aikataulut lyötyä lukkoon. Niinpä. Että ehkä niin kuin enemmänkin olisi niitä pystynyt tekemään viime vuonna, jos kaikki tällaiset turhat esteet, työt niin. Ja harrastukset ja... Pirun työt, kun ne sotkee aina kaikki. Unet, kun olisi poistanut ne. Niin, mut joo. Jännittävä, mutta erittäin niin kuin antoisa projekti. Jep, todellakin. Jotenkin se on hankala nostaa, jos pitää mainita joku tietty haastis tai muutama tällainen tietty. Mutta kyllä mä, niinku, no mä nostaisin sen ideaali, että seihuu haastiksen, koska se oli se ihan eka. Niin. Ne oli ne ekat, jotka tarttuivat, että hei joo, totta kai me tullaan teidän koekaniineiksi. Niinku. Siellä on jotenkin hauskaa semmoinen rento meininki. No kaikissa on kyllä ollut hyvä niin meininki. On, mutta... Niin on. Mutta joo, sen ehkä nostaisi ekaksi. Ja sitten, no mennään järjestyksessä. Toinen, minkä mä nostaisin, on neilin, koska... Se tavallaan jätti isoimman sellaisen jäljen muhun, että kuinka sitten oli jo kuunnellut neiliin, mutta ton haastiksen jälkeen se muuttui jotenkin ihan eri tavalla. Ja... Siitä oli paljon semmoinen tutumpi. Niin, niinpä. Ja sitten myös se, että neilin kautta on, niin kuin, kiitos vaan, avustuksella saatiin tai päästiin just sinne polkeen kuin Jussi. Levyjulkkareja sitä kautta vähän tutustunut noihin muihin ja niin kuin tälleen. Et, kyllä ne kaksi. Mä haluaisin nostaa kolmanneksi vielä kapan. Niin. Koska hankalaa. Me sanotaan aina noille meidän vieraille, että semmoinen puoli tuntia kannattaa varautua, mutta kapankin kanssa me oltiin lähemmäs pari tuntia höpöteltiin vaan kaikkea. Parikymmentä minuuttia menee. On ollut tosi kiva kuulla kaikkia noiden artistien kaikkien maailman juttuja, niin mitä on. Ne sitten on kameran suljettua meille kaikkea kertonut, niille ei ollut sillä lailla kiire lähteä mihinkään. Jep, tosi moni on jäänyt siihen sen jälkeen sitten vielä vähän höpöttää ja kertoo jotain off the camera sellaisia tarinoita ja ehkä tulevasta jo paljastanut vähän jo muuta. Mitä sä nostaisit? No kyllä mäkin varmaan noin kolme nostasin plus, no pakko sanoa, että ilta. Ilta aina niin ihana aurinkoinen ja semmoinen rempsee persoona. Sen haastattelu oli kans hauska tehdä. No se oli kyllä tosi hauska. Ja iltan haastiksesta täytyy vielä mainita se, että kun siinä jäi se pikku tyttö, me oltiin haastiksen loppupuolella, se jäi sellainen pikku tyttö. Vähän niin kuin kattelee moni. Ohikulkija kattoi ja selkeästi tunnisti iltan, kun oltiin ihan Hesan keskustassa ulkona tekemässä sitä. Mutta sitten se pikkutyttö jäi siihen äidin kanssa vähän niin kuin oottelee. Ja sitten kun meidän haastis loppui, niin sitten ilta meni heti sen luo ja Antonin Maria otti se kuvaa. Ja otti joo. Niin kuin huomioi saman tien sitten sen ja sitten tuli takaisin meidän kanssa vielä yksi kautta. Jep. Ihana. Ja sitten yksi täytyy kyllä nostaa vielä Miikan haastattelu. Hirveen vesi vai räntäsade, vesisade se oli. Ja semmoinen illa hämäryisi ja me mennään jossain pitkin poikin Helsinkiä eksyksissä. Ja toinen on ihan toisella puolella ja toinen on toisella puolella. Ja sitten me ollaan vaan sellainen, että missä me ollaan? Minne meidän pitää mennä? Se sähläys ennen sitä. Joo, sit ihan märkänä sinne. Jep, ja myöhässä. Jep, sekin vielä. Oho, hyviä muistoja on jäänyt. Ihan jo siis pelkästään se kokemus, niin kuin, että mitä on päässyt tuolla seikkailemaan ja jänskättää paikkoon ja kaikki niin kuin se plussit se itse haastisosuus. Niinpä. No mitäs sitten, jos me mennään tähän vuoteen, niin mitäs kaikkea meillä on luvassa? Vaikka mitä. No se, minkä varmaan jo tiedätte ja arvaatte, niin näitä #fanittain haastiksia tulee olemaan tänäkin vuonna. Ja toivottavasti nyt, kun päästään heti tässä vuoden alusta hommankaan liikkeelle, niin saadaan vielä enemmän niitä. Yksi ollaan jo
tänä vuonna kuvattu itse asiassa nyt tänä viikonloppuna. Käytiin lahtelaisräppäri nimeltä Niko Homi. Niin oli sen haastis tuossa eilen. Minkälainen fiilis jäi? Jäi oikein hyvä fiilis. Hän oli jotenkin semmoinen hauskan oloinen tyyppi ja semmoinen, miten sitä kuvailisi? Avoin ja niin. Avoin puhelias. Niin kuin semmoinen rento. Todella helppo haastateltava. Paljon tuli asiaa. Jep. Ja niin, no joo, en mä paljasta enempää. Näette sitten. Kyllä. Haastissa on luvattu tuohon helmikuun aikana julkaistavaksi. Näette sitten. Joo. Ja sitten meillä on myös yksi haastattelu lyöty lukkoon tuossa vähän ajan kuluttua. Mm. Ja moni muukin on tässä työn alla, että kyllä. Kyllä on jaksoja tulossa tänäkin vuonna. Kyllä. Ja siis hei, mielellään, koska esimerkiksi tämä Nikon haastis eilinen niin oli toive, joka oltiin saatu ja pystyttiin toteuttaa, niin mielellään, jos teillä tulee jotain artisteja, mitä te haluatte, että me yritettäisiin saada, niin laittakaa kommenttia, viestiä Instagram-direktiin, mihin vaan, niin yritetään toteuttaa niitä tosi mielellään. Kyllä. Mitäs sitten? Muuten toiveena on saada kans paljon keikkavideoita näistä keikoille. Sitten kaikenlaisia haaste- ja hassutteluvideoita. Jep. Ja tiedät, kuinka paljon me ollaan kemuilla puhuttu. Ehkä me ollaan ohimennen mainittu tuossa jossain joulun ajan videoilla. Mutta kun meillä on ollut meidän Liikakruu-tilillä tuottaja nyt pidemmän aikaa. Eli niin kuin ajatuksena, että hän on ollut ideoimassa meidän kanssa näitä videoita, hän on ollut apuna toteuttamassa, hän on hoitanut tällaisen viestittelyn. Kautta soittelupuolen. Jep, nimenomaan. Koska me ollaan Elan kanssa sillä, että mehän ei soiteta minnekään virallisesti. Mielellään, jos on ihan pakko. Niin. Mut joo. Niin, Tuija on myös näillä kemujen videoilla apuna. Ja Tuijalle ollaan vähän niin kuin nakitettu hommaksi muutama tällainen haastevideon toteutus tavallaan, että missä me ei voida tietää, että mitä, tai ei saada tietää etukäteen, että mitä sieltä tulee. Auttaa toteutuksessa ja suunnittelussa ja välillä vähän kuvauksissa. Ja jep, kyllä. No, sitten on tulossa myös tällaisia niin kuin asia johonkin tiettyyn aiheeseen liittyviä videoita. Et esimerkiksi nyt lähimpänä Emma Kaala, UMK, Euroviisut. Tällaisia vähän niin kuin tapahtumia, mitä musamaailmassa tapahtuu, mitä liittyy musamaailmaan. Ja sitten mä just puhuin tuossa aamupalalla, että mulla on vähän haaveena, mikä tällä hetkellä on hankala toteuttaa, kun asutaan eri kaupungeissa. Mutta tavallaan laajennettuna näistä aihevideoista, että se ei olisi vaan nämä isot, että joku UMK, Euroviisut, vaan niin kuin pystyttäisiin jotenkin nopeammin tarttumaan sellaisiin musa-uutisiin ja vähän, että mitä vaikka musiikkia on julkaistu, kun me tehdään IG-puolen sitä musakatsausta, mutta pystyisi näillä tube-videoillakin vähän nostaa omia muutamia suosikkeja tai jos on jotain erikoista. Niin kuin enemmän sellaista niin kuin ajankohtaista, nopeammin tulevaa. Musa-uutisia. niin. Miltä kuulostaisi? Mut sen toteutus vaatii paljon mietintää ja toivottaa, että me jossain kohtaa oltaisiin samassa kaupungissa. Niin. Ikään kuin ei nyt ihan joka viikko kuitenkaan ehditä näkemään. Niin. No sit me ollaan menossa ainakin tonne Samu Haberin Helsingin jäähallin keikalle. Oliko se Helsingin? Oli. On. 18. maaliskuuta.
Mm. Niin siltä reissulta on varmasti tulossa sitten myös materiaalia. Mm. Ja varmaan se muodostuu enemmän sellaiseksi My Day-tyyliseksi videoksi. Joo. Et, niin kuin niitä keikkavideoita erikseen biisejä, mutta varmaan keikkareissuit varsinkin on helpoin näitä tällaisia My Day-videotyyppisiä. Tai meidän tapauksessa Our Day. Niin. Mutta niitä. Joo, hyvä kun muistit. Joo. Toki on tulossa näitä pari noita stadionkeikkaa. Meillä siis ei ole kumpaankaan lippuja. Toiseen nyt ei ole vielä myyntiin tullutkaan, mutta vähintään jotain mainostusta kyllä niistäkin. No, sitten isoja erilaisia keikkoja, kiertueita on tässä tulossa jonkun verran. On ollut tiedossa, ja niin kuin me jo puhuttiin, että olemme menossa, niin se Samu Haaberin jäähallikeikka. Mutta mitäs muuta? Piti tarkistaa nopsaan toi nimi, niin sitten on toi Antti Tuiskun Mayhem Areena kiertue tulossa. Mm. Ei olla varmaan kumpikaan sinne kyllä menossa, tai en ainakaan mä oon menossa. Mulla ei lippua ole, mutta mä houkuttais. Okei. Okay. Se nyt on varmaan taas näitä sitten, että ostan edellisenä iltana lipun, jos vielä tuntuu siltä. Joo. Mä tavallaan, niin kuin, vaikka Tuisku ei ole ollut mulle mikään se isoin artisti, mutta ehkä just se, että joo, sillä on upea show. Niin kuin, tavallaan arvostan tosi paljon kans sen, sitä artistina ja miten se on luonut tuturaa. Ja sitten just se ajatus, että koska kohta ei enää ole mahdollista, niin että jääkö mua sitten harmittamaan, jos mä mietin parin vuoden päästä, että no miksen mä ollut tolla. Niin mä luulen, että se saattaa johtaa toi ajatus nyt sinne vielä. Joo. Sitten isoista keikoista, niin sitten on tulossa Olympiastadionilla toi Kaija K, JVG, ei missin muita taida olla ainakaan vielä tiedotettu. Jep, mutta ainakin noin, ja Kaija K tuli nyt siis uutena sinne. Joo, vuoden ainoa keikka. Se mua vähän houkuttelisi, mutta katsotaan nyt. Jep. Mitä veikkaat, kuin nämä molemmat niin kuin menestyy tai... JVG:n keikkahan ei ole vieläkään läheskään loppuun myyty. Mutta Kaija on kyllä semmoinen aika suosittu. No toki JVG:kin no, on. JVG:kin on tosi iso nimi tällä hetkellä. Oikein sanoa. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se ehkä nopeammin sen stadikan kuitenkin myy kuin JVG. En tiedä. No kyllä se ehkä loppuun sen tulee myymään. Ei niin nopeasti kuin Jare. Väittäisin näin. En tiedä. Tämä oli vaan mun analyysi. Jep. Mä jotenkin veikkaan, ettei noista kumpikaan saa sitä täysin loppuun myydyksi. Joo. Jotenkin kovasti joo, toivoisin kyllä. Siis olisihan se hienoa, että meillä olisi loppuun myytyjä stadikoita niin kuin paljon. Mutta ainakin mitä toi JVG:n niin kuin lipun myynnin alku on ollut, niin siihen nähden... Katsotaan. Mua on vähän harmittanut niiden puolesta, että se on ollut vähän hitaan puoleista toi lipun myynti. Musta tuntuu, että ne on odottanut vähän sellaista cheek-efektiä, niin, mä luulen kun ne on lähtenyt niin kuin markkinoimaan. Mutta mitä me tuossa myös puhuttiin, eilenköhän joku Tuijakin täällä oli. Niin en mä tiedä. No puhuttiin kuitenkin siis siitä, että nykyään niin esimerkiksi keikkoille lippuja ostetaan tosi paljon vasta siinä ihan niin kuin lähelle tämän korona-ajan vaikutusta vielä. Jotenkin niin. Moni ei arvaa ostaa niitä silleen puoli vuotta vuosi etukäteen. Niinpä. Et sekin voi olla, että vasta tuossa kesällä niitä lähtee menee enemmän. Hope so. Toivotaan parasta. Sitten, no ei nyt liity näihin asioihin, mutta tuli vaan tuossa äsken mieleen, että
meidän sivujen suhteen, niin ollaan myös suunnittelemassa pientä ulkonäön uudistusta. Toivottavasti tässä vaiheessa, kun videota jo katsotte, niin se on käytännössä ainakin tässä videolla, mitä olette nähneet, muutamia uudistuneita juttuja, mutta että olisi tuolla Instagramin puolella ja olisi täällä YouTuben puolella jotain pientä uudistusta. Niin. Tällaiset. Se on vielä vähän työn alla, että minkälaista me halutaan sitten loppujen lopuksi. Jep, kyllä. Mutta joo, jotain pitää vähän. Olen tässä nyt itse sivut on ollut jo useamman vuoden. Ja... vähän kaipaa jotain niin, uudistusta. Niin. Siis mä tykkään kyllä tosta meidän värikkäämmästä luukista. Mm. Mutta just, että se kaipaa jonkunlaisen tyylittelyuudistuksen. Niinpä. Kyllä. Tässä oli varmaan aika lailla kaikki tältä erää. Jos tulee mitä tahansa mieleen, uudistuksia, toiveita, palautetta, niin laittakaa me viestiä, kommentoikaa tuohon alas. Otamme kaiken palautteen ja toiveen mielellämme kyllä vastaan. Kyllä. Toivottavasti nähdään tulevilla videoilla ja toivottavasti nähdään keikoilla tänä vuonna. Toivotaan. Moikka! Moi moi!